Joensuun Agility seuran tuloksen -3,23. Ja Maxiradalle lähtee joukkue 149, Pirku ry, Pitkäkarvainen, Konni ja Viira ja Teija Mäkelä. Tällä joukkueella ensimmäiseltä kierrokselta vitonen. Valmistautuvat 150, 151, 152. Loistavaa. Medeissä Hanna ja Vimma tekivät Active-Dogsille kaivatun tuloksen. Hyvä. Loppuun asti. Medeissä vuoro on Rauman käyttö- ja seurakoira ry:n Taru Mäkinen Hyvä. ja Espanjan vesikoira Zip. Valmistautuu 83, 84 ja 85. Mihin se jättää se koira? Kainuulaisille Netta ja Sonja tekivät tulokseksi vitonen. Hyvä. Ja Mineissä 17 Kainuun seurakoira ja terrierin kerran. Nyt työnnä. Yes. Nyt. Valmistautuu numerot Herran Jumala. 18 ja 19 joukkoon. Noin. Hyvä!